Tässä on Heidi Hekukollanen, maailman isoin Ronaldo-fani. 21 vuotta Tampereella asun, tai on kotoisin ja tällä hetkellä Kantsussa. Joo. Ja tää on Vilmo Väisänen, hän on koko elämänsä asunut vaan Pyrmäessä. Paljon sä oot 23, nyt kohta 24. Ja Vilma käyttää silmälaseja. Totta. Jos saisit niinku se Marja Veitola yökylässä tyyppi, niin kenen niinku luokse sä menisit silleen illaksi ja niinku olisit yötä ja viettäisit päivä? Saisit valita kenet tahansa. Kenet tahansa? Joo. Haluaisin, että se olisi joku jalkapalloilija, joku huippu, niin saisi nähdä, mikä on niiden niin päivä. No, sä nyt vaikka Messi. Okei. Okay. Okay. No niin. Paras muisto tämänhetkiseltä PK-uralta. Paras muisto tänne. No mä sanon vaikka meidän Ruotsin reissu, koska me päästiin siellä käveleen ympäri Tukholmaa ja päästiin pelaamaan jossain muualla. Se oli ihan hauska. Kyllä. Okay. Mikä oli sun lempilasten ohjelma pienenä? Vili Vilperi. Hyvä, mäkin tykkäsin. Eikö se oo se, missä oli se... mikä pussihiiri ja sitten se joo ja sitten se koala. Joo, koala on Vili-Vilperi, joo. Kyllä. No, okei. Mitä syöt eniten kesällä tai mitä sun pakkasta aina löytyy? Jätski. Ja nyt on pirkka amppari tai yms jätskejä. Okei. No, hyviä. No, jos sun pitäisi valita 3 biisiä, mitä sä kuuntelisit tän niinku loppuvuoden, niin mitkä ne olisi? Niinku vaan ne 3. Vaan ne 3. Joku Gasellien biisi. Mä en nyt oikeesti sitä osaa niin. Imus. Imus, joo. Sitten mä sanoisin Lykkeliin Sex Money Feelings Die. Ja kolmas. Vaan. Yksi suomalainen on yksi. Dua Lipaa. Joo. Dua Lipaa. One Kiss. Okei. Sitten... Hei, kun mikä on hulluinta, mitä sä oot sun elämän aikana tehnyt? No. No ehkä se, että mä lähdin jenkkeihin niin kuin silleen yksin ja sit mä olin siellä kuitenkin silleen aika... Se että on. Vähän silleen niin kuin itsenäisesti lähteä johti tolleen ja silleen. Ehkä se. Se on hyvä. Joo. mikä on paras neuvo, mitä joku on, niin kuin joku on sillä laittanut? Paras neuvo. Ehkä se on niinkin kliseinen kuin, että koskaan ei saa antaa periksi. Se on hyvä neuvo senkin. Kolme asiaa, mikä on parasta Myyrmäessä. Myyrmanni, koska me mennään aina sieltä ostaa ruokaa. Sitten varmaan tää hieno stadioni ja PK. PK on paras Myyrmäessä. Mä oon pehtynyt, että on ilman lukaalia, missä alkaa jotain pelejä. Okei, kerro joku erityistaito, mitä sä osaat ja mitä monet muut
monet muut ei osaa. Ihan joku erityistaito. Ei tarvitse mikään erityistaito, mutta joku, minkä sä osaat niin kuin paremmin kuin usein muu. Mä jaksan lukea tosi pitkään, vaikka se olisi ehkä välillä vähän tylsää tekstiä. Se on hyvä. Mä oon pakollista. Okei. Onks tää viimeinen? Joo. On, okei. Mikä on sun auton lempinimi ja miksi? No alun perin mun auton lempinimi oli Green Bee, mutta sitten mentiin kerran sinne autoon istumaan ja sieltä tuli Nicki Minajin biisi ja Rosa Pröyer sanoi, että hei jotain Green Bee ja sitten mä luulin, että Rosa sanoi, että Cardi B. Sitten mä olin, että et hei, se on Nicki Minaj. Ja nyt mun autoa kutsutaan Nicki Minajiksi. Meillä on iso perä. Joo. Se on siis sellainen vihreä se mun auto. Sen takia Green Bee alun perin, nykyään Nicki Minaj. Kyllä. Toi selitys ei varmaan kuulunut, kun mä nauroin sen koko ajan. Sosiaalisissa tilanteissa joo. Jalkapalloisen välttämättä. Ei välttämättä. Minä. Voi olla monta mieltä asiasta. Ronaldo tuuletus on aina. Joo, kaikki mut paitsi Ronaldo tuuletus. Mutta jos se sen tekee, niin... Joo, meidän reaktio oli. Kuulemma olitte yläkärissä. Eli yläkärs refleksi kaikille. Taitovenkillä. Siellä joku Real-fani oli. Oliko joku päin uskaltanut reagoida niin mitenkään? No Vilma on parempi paistaa pakasta pizzaa, kun se laittaa kellon aina. Ja mä unohdan. Mutta on totta, mulla aina ajattu päälle, tulee hyvät pizzat, eikö aina polttaa. Normiruuassa me ollaan ehkä aika tasoissa. Mä luulen kanssa. Ja me molemmat asutaan yksin, eikä osata tehdä ruokaa. Me ollaan yhtä huonoja molemmat. Mutta me ollaan myös sovittu, että jos keksii jonkun hyvän ruoan, niin sitten pitää laittaa viestiä. Joo.